Perussuomalainen kansanedustaja Vesa-Matti Saarakkala teki joulukuussa kirjallisen kysymyksen burkka- ja niqab-huivien kieltämisestä julkisilla paikoilla. Idea kysymykseen syntyi hänen mukaansa Ranskan, Belgian ja Hollannin vastaavista kielloista. Kieltää haluttaisiin vain silmät näkyviin jättävä niqab-huivi sekä silmäverkollinen burkka. En voi uskoa, että valtaosa käyttäisi sen tyyppistä vaatekappaletta sitten vapaaehtoisesti, että en pysty sitä todistamaan mitenkään tieteellisesti. Ei se ole mun henkilökohtainen mielipide, vaan se on mun tulkinta siitä yhteiskunnasta keskustelusta, mitä tästä aiheesta käydään. En usko, että sitä kiellettäisiin ihan heppoisin perustein. Että luulen, että siinä on myös takana se, että koetaan ja on ehkä selvitettykin asia, että se käyttö ei välttämättä ole aina vapaaehtoista. No, tutkimus ei kyllä ei vahvista tuollaista käsitystä. Nämä on päinvastoin nämä naiset, joita on tutkittu esimerkiksi Hollannissa ja muissa Euroopan maissa, niin ne on itse päätyneet tämän kasvohunnun käyttöön ja heillä on sellainen uskonnollinen vakaumus, jonka ansiosta he sitä haluaa käyttää. En halua käyttää, koska se on sille uskonnossa se ei ole pakollinen, se on vaan vapaaehtoinen. Että sitä sä käyttää, jos haluaa, mutta jos ei halua, niin ei ole pakko, että mä en käyttäisi. Suinkaan kaikki näistä kasvohuntoa käyttävistä naisista ei ole maahanmuuttajia, vaan että siellä on myöskin tällaisia suomalaisia käännynäisiä naisia, jotka on päätynyt peittämään kasvonsa. En ole kuullut tätä kysymystä, tätä kirjallista kysymystä tehtäessä, niin en ole kuullut tähän niin kuin asianosaisia. En ole nähnyt kertaakaan itse tässä, niin kuin, ei ole tullut vastaan, mutta että tilannehan on hyvä siinä suhteessa ja näin se toivottavasti tällaisena Suomessa pysyykin, mutta ihan asian varmistamiseksi niin koen, että tässäkin on tämäkin porsaanreikä on syytä lainsäädännöllisesti tukkia. No, Suomessa on perustuslaissa turvattu henkilökohtainen vapaus ja yksityiselämän suoja. Ja esimerkiksi perustuslakivaliokunta on lausunnoissaan katsonut, että tämmöistä pukeutumista voidaan arvioida henkilökohtaisen vapauden kannalta. Eli jokaisella on oikeus lähtökohtaisesti perustuslain mukaan pukeutua niin kuin haluaa. Ylipäätänsä kasvohunnun suhteen niin tällaiset lait, jotka kieltää ne, niin ei ollut menestyksekkäitä, vaan päinvastoin se ongelma, joka syntyy siitä, että on vaikea olla tekemisissä ihmisen kanssa, jonka silmiä tai kasvoliikkeitä ei näe, niin pitäisi olla sellainen niin kuin kysymys, josta keskustellaan näiden ihmisten kanssa. Se on niin kuin viesti myös täältä valtiovallalta, tämä käyttökielto, jota voitaisiin harkita, niin siihen, että me ei niin kuin toivota tänne tulevan sitten sellaisia henkilöitä, jotka haluaa, että tällaisia vaatekappaleita käytettäisiin. No, tämä huivikeskustelu on sellainen, että tähän kiteytyy kaikki sellaiset epäluulot, jotka kohdistuu maahanmuuttajiin ja sitten maahanmuuttajien parissa erityisesti muslimeihin. Tällaista vyyhtiä kutsutaan usein islamofobiaksi, eli että siinä on kysymys tällaisesta vähän niin kuin ylimenevästä muslimien vierastamisesta, joka saa sitten tällaisen muodon, jossa kuvitellaan, että pelastetaan näitä musliminaisia, vaikka tosiasiassa itse asiassa tehdään niille suunnattomia vaikeuksia.